Tuntuuko susta siltä, että sä oot erilainen muihin ihmisiin verrattuna? Mä en meina mitenkään, että tuntuuko se, että sä oot parempi tai huonompi kuin muut ihmiset, mut tuntuuko susta vaan siltä, että sä niinku katot elämää eri tavalla kuin muut ihmiset? Sä ehkä saatat ajatella asioista eri tavalla. Koska moni ihminen, jotka tälleen yrittää kehittää itteensä, ajattelee mitä ne tekee tulevaisuudessa niiden elämällä ja ottaa silleen asiat silleen hyvällä tavalla tosissaan, että ne miettii, että mitä seurauksia niiden teoilla on, niin saattaa tuntea itteensä silleen, ei nyt ehkä yksinäiseksi, mut silleen erilaiseksi muista ihmisistä, koska suurin osa meidän ikäisistä ihmisistä, ne vaan ajattelee, miten ne tekee viikonloppuun, miten ne saa mahdollisimman paljon hyvä olo just nyt. Koska esim. Henkilökohtaisesti musta tuntuu vähän tolta, että tosi moni ihminen, ketä mä näen, niin ne ajattelee ihan tosi eri tavalla. Mut henkilökohtaisesti mulla on ainakin käynyt hyvä tuuri siinä, että mä oon löytänyt niinku tahallaan ja ei tahallaan mun ympärille paljon ihmisiä, ketkä ajattelee niinku samalla tavalla kuin mä. Mut jos sä oot vaikka nyt paljon nuorempia tälleen, niin todennäköisesti sä et oo samassa tilanteessa, yhtä onnekkaassa tilanteessa, että sulla on niinku ihmisiä sun ympärillä, ketkä ajattelee samalla tavalla. Ja mulki oli tälleen joskus ala-asteella. Jopa niinku ala-asteesta lähtien, mä en niinku ihan rehellisesti, mä en tiedä mistä johtuu, mut mä oon aina ajatellut sille eri tavalla kuin muut ihmiset. Mä menin esimerkiksi ennen koulua, mä menin monta kertaa silleen treenaan, joskus 7:30 mä menin ennen koulua treenaamaan mun koululle, siinä on semmonen pieni tekonurkenttä. Ja mä halusin kehittyä fudiksessa. Nykyään elämässä mä haluan kehittyä fudiksessa, se on se tärkein osa-alue, mutta mä oon alkanut myös kehittää niinku muita osa-alueita mun elämästä. Ja mä otan nekin silleen tosi tosissaan. Mut silloin mä ajattelin, että se on vähän jotenkin huono asia, että jos joku kysyy, että mitä mä tein aamulla, niin mä en välttämättä sano niille. Tää on nyt vaan yksi esimerkki, mut sille mä en niinku kertonut, mitä mä ajattelen asioista. Ja mä yritin vähän silleen, ei nyt mitenkään ihmeellistä, kyllä mä olin silloinkin silleen aika itsevarmaa tälleen. Mut et mä yritin vähän niinku piilotella sitä, mitä mä oon. Tai ei nyt silleen, toi kuulostaa tälleen tosi deepet, mut käytännössä vaan, että silleen mä en pystynyt puhumaan noista asioista ihmisten kanssa, koska ne ajatteli tosi eri tavalla. Mut vaikka silloin mä olin silleen tavallaan samassa paikassa kuin ne, että mä olin samassa koulussa, pelasin ehkä samassa hengissä fudista tälleen. Mut kun nämä vuodet on mennyt eteenpäin, sen takia koska mä ajattelin eri tavalla muista ihmisistä, ja edelleen mä en tarkoita, että se on jotenkin hyvä tai huono juttu, mut mä oon ajautunut tavallaan ihan eri paikkaa elämässä niinku sellaisten ihmisten ympärille, ketkä ajattelee samalla tavalla kuin mä. Sori, mä nyt koko ajan katson tänne sivulle, tossa on joku orava tossa puussa ja jotain tollasta, joka häiritsee mua. Mut nyt mä oon sille ymmärtänyt, että sun pitää oikeesti näyttää, että niin kuin, mitä sä ajattelet. Sun ei pidä sanota, että mä ajattelin, että sun pitää nyt niin kuin, tehdä töitä tosi paljon tai tällaista. Niin ei mun pidä mennä sanoa kaikille, hei, sun pitää nyt tehdä paljon töitä. Vaan mun pitää silleen, jos joku kysyy, että mitä mä ajattelen jostain asiasta, niin mun pitää oikeesti sanoa, mitä mä ajattelen ja tälleen. Eikä silleen nähdä sitä huonon asian. Joten vaikka tää on sinänsä huono asia, että sun ympärillä on ihmisiä, ketkä ajattelee eri tavalla kuin sä. Vaikka tää on sinänsä huono asia, että suurin osa ihmisistä, ensinnäkin sori, mä en tiedä, joku orava koko ajan riehuutua, mut kuitenkin. Niin vaikka tää on sinänsä huono asia, että suurin osa ihmisistä ei tee niiden elämällä mitään. Varsinkin kun niinku nyt toi on tullut kaikki silleen, ihan kun mä oon elänyt joskus 1900-luvulla, mut tälleen 2000-luvulla ja ehkä 1900-luvun lopussa, tai oikeastaan joka ikinen teknologian keksintö on tehty sitä varten, että ihmisten elämään tulee lisää mukavuutta. Ja totta kai tää lisää sitä, että ihmiset on enemmän laiskoja ja tekee vähemmän asioita tälle. Niin vaikka tää on sinänsä huono asia, tää antaa sulle ainutlaatuisen mahdollisuuden, tai en mä tiedä ainutlaatuisen, mutta tää ainakin antaa sulle mahdollisuuden menestyä elämässä. Koska suurin osa, mä tein tästä ennen videoa ja oikeesti yllättävän moni ihminen oli siitä eri mieltä, joka yllätti mua tosi paljon. Koska mä luulin, että silleen toi on aika itsestäänselvä asia. Ja mä ehkä joskus teen videon, jos mä vastaan niihin kommentteihin, koska silleen niinku niiden ihmisten argumentit silleen ei millään pahalla. Mut niissä ei niinku ollut yhtään mitään logiikkaa. Tai niissä ei ollut oikeesti yhtään mitään järkeä. Mä pystyn niinku tuhoamaan niiden argumentit tosi helposti. Mut käytännössä kaikki asiat elämässä, jos sä haluat saada jotain. Ei nyt kaikki tietenkään, ja mä sanon tän siinä videossa. Mut tosi moni asia on silleen, että jos sä saat sen, se on joltain toiselta pois. Ei nyt ehkä suoranaisesti, mutta niinku jollain tavalla. Jos sä haluat saada lisää rahaa, niin jollain, joku toinen saa vähemmän rahaa, koska sitä rahaa on tietty määrä. Toi nyt on tosi helppo esimerkki, koska niinku, rahaa on pelkkiä numeroita. Mut silleen niinku, tosi monella tavalla elämässä, jos sä haluat saada jotain, niin joku muu ei saa sitä. Eli sä joudut kilpailla muita ihmisiä vastaan. Joten silloin, kun muut ihmiset ei tee mitään niiden elämällä, niin silloin, jos sä teet vähemmän töitä, niin sä pystyt menestyä helpommin. Ja mä en tarkoita, että sun pitäisi tehdä vähemmän töitä, vaan mä tarkoitan sitä, että vaikka 100 vuotta sitten, mä en ole nyt tutkinut tätä asiaa mitenkään kauheasti, mutta mitä mä oon kuullut ja sille ymmärtänyt, niin 100 vuotta sitten ihmiset teki paljon enemmän töitä, ja ne niinku
tietysti, yritti paljon enemmän, niin niillä ei ollut mitään vapaa-aikaa niin paljon, tai ne ei voinut pelaa mitään videopelejä. Joten silloin se rima siihen, että sä teet enemmän kuin muut ja saat enemmän aikaa kuin muut, oli paljon ylempänä. Mutta nyt kun se on alempana, niin sä pystyt paljon helpommin päästä eteenpäin. Joten musta tuntuu, ei musta tunnu, vaan mä oon ihan varma, että nyt on niinku ihan loistava aika alkaa kehittää itseäsi, jos sä et ole vielä aloittanut sitä, tai jatkaa ja niinku pistää entistä enemmän niinku työtä sisälle, koska nyt on ihan niinku käsittämättömän hyvä tässä maailmassa niinku aika tehdä tälleen. Ja mä en edes tarkoita tätä niinku kilpailussa, että esimerkiksi vaikka vähemmän ihmisiä ottaa jalkapallo tosissaan tai jotain tällaista, vaan mä meinaan sille ylipäätään, että vaikka okay, se kilpailu on heikompaa, mutta silti asiat, joita sä et, niinku sun ei tarvitse ottaa pois muilta, esimerkiksi just hyvinvointia tai jotain tällaista, niin niitäkin on tosi tärkeet kehittää, koska sulla on itsellä vaan tietty määrä aikaa tässä maailmassa, joten totta kai sun kannattaa yrittää tehdä siitä ajasta niin kuin mahdollisimman nautinnollista. Tai ei edes välttämättä nautinnollista, mutta mahdollisimman niin kuin hyvää aikaa sulle. Joten jos sä löytää samankaltaisia ihmisiä sun ympärillä, jotka ajattelee tälleen samalla tavalla kuin mä, jos sä oot kattonut näin kauan tätä videoa, todennäköisesti sä tykkäät, mitä mä puhun, sä tykkäät näistä ajatuksista, mitä mä silleen annan sulle. Ja meidän Discord-serverissä on paljon ihmisiä, jotka ajattelee samalla tavalla, joten liity sinne. Ja mä yritän aktivoida sitä lisää ja tälleen ja antaa tostakin vähän lisää tietoa, että mitä toi tulee toimimaan jatkossa seuraavissa videoissa. Joten tähän asti tää video on ollut vähän tälleen, en mä nyt tiedä, ehkä teoriaa, vähän tällaista niinku, miten kannattaa ajatella ja tälleen. Mut nyt mä haluan antaa yhden ohjeen, joka on auttanut mua ainakin tosi paljon elämässä ja on ollut yksi iso syy siihen, että miksi mä oon nähnyt niin isoja muutoksia, positiivisia muutoksia mun elämässä viime aikoina. Tai sille ei edes viime aikoina, mutta sille viimeisen sanotaan pari vuoden aikana. Ja se on se, että mitä sä teet sun vapaa-ajalla? Koska sun vapaa-ajalla on kaksi asiaa, mitä sä voit tehdä. Ja mä oon keksinyt, tai silleen mä kuulin tämän, tai niin kuin näin tämän yhdestä kirjasta tämän asian. Ja tää on englanniksi sellainen juttu kuin EE-suhde. Eli entertainment ja education. Sori mun lausuminen. Mut entertainment tarkoittaa viihdytys ja education tarkoittaa opetus. Ja se suhde näiden välillä on niinku vaikuttaa sun elämään tosi paljon. Ja mulla ei nyt edelleenkaan mitään tutkimusta, mä en täällä kanavaa laita descriptioniin yleensä mitään tutkimuksia, että tälleen se on ja tälleen, että jos haluat tarkistaa tän. Vaan mä silleen niinku yritän kertoa enemmän mun omasta kokemuksesta tälleen. Mut mä väitän, että se suhde, kuinka paljon ihmiset käyttää viihteeseen ja kuinka ihmiset käyttää opetukseen, on tosi iso niinku ennakoija sille, että millainen ihminen susta tulee sun elämässä ja kuinka menestynyt susta tulee millä tahansa osa-alueella. Koska se, että sulla on niinku education, eli sä opit asioita, niin se vie sua eteenpäin. Ja se, että sä viihdytät ittees, niinku pääosin vie sua alaspäin. Ja miksi tää liittyy siihen vapaa-aikaan, on se, että käytännössä on vaan kaksi asiaa, just mitä sä voit tehdä sun vapaa-ajan. Ja se on joko sä viihdytät ittees, tai joko sä opetat itelles asioita, tai opit asioita. Ja se, mitä paremmaksi sä saat tän suhteen, eli mitä enemmän sä opit asioita, verrattuna siihen, mitä enemmän sä viihdytät asioita, sitä enemmän se antaa sulle tulevaisuudessa. Koska se, että siinä tietyssä hetkessä, okei, se ei anna sulle lisää lihasta, se ei anna sulle lisää rahaa, se ei tee susta nopeampaa, se ei tee susta parempaa futispelaajaa, jos sä luet jotain. Mut jos sä joka päivä luet, jos sä joka päivä kuuntelet podcasteja, jos sä joka päivä katsot tällaisia videoita, niin ne ajatukset jää sun päähän. Ja sä alat vuosien ja kuukausien päästä tekemään sellaisia ratkaisuja, jotka oikeasti vie sua eteenpäin. Ja niin kuin tehdä sellaisia juttuja, niin kuin fyysisiä juttuja, jotka vie sua eteenpäin elämässä. Joten mieti nytten, mikä on sun EE-suhde, entertainment ja education. Kumpaa sä teet enemmän? Ja yritä parantaa sitä parhaas mukaan. Eli ota vaikka joku tietty aika päivästä. Tästäkin mä tuun tekemään jatkossa paljon videoita, että miten sun pitäisi aikatauluttaa sun päivät. Mut ota vaikka joku tietty aika päivästä, että vaikka joka ilta 8-9 normaalisti sä pelaat videopelejä ja nykyään sä kuuntelet podcasteja ja käyt vaikka kävelyllä. Tai sä vaikka luet kirjaa ja chillaat sun sängyssä. Tai jotain tällaista. Joten kato ja kuuntele ja lue mahdollisimman paljon opettavaa sisältöä. Kuuntele ihmisiä, joiden kaa samanlaisia sä haluat olla. Esimerkiksi mä oon lukenut tosi paljon foodispelejä elämänkertoja. Ja mä oon saanut niiltä sellaisia ajattelutapoja, sellaisia ymmärryksiä mun päähän. Että mitä mun itse kannattaisi tehdä, koska ne ajattelee samalla tavalla kuin sä. Samalla tavalla, jos sä oot vähän kuullut millaista mun elämä on ja tälleen ja sä haluat olla niin kuin mä enemmän, niin ehkä sun kannattaa kuunnella mua. Jos sä et sä halua olla niin kuin mä, niin sun ei ehkä kannata katsoa mun videoita. Mutta jos sä haluat olla vaikka niin kuin joku vaikka Messi, niin lue vaikka se kirja, sä opit siitä. Tai jos sä haluat vaikka oppii lisää vaikka sosiaalisissa taidoissa, lue joku kirja siitä. Tai jos sä haluat oppii lisää, miten rakentaa lihasta, niin katso pari YouTube-videoa siitä. Ja muuten, älä katso sellaisia lyhyitä YouTube-videoita, joissa on paljon editoita ja ne kestää joku 3 minuuttia jotain räähdyksiä ja tällaista. Vaan katso tällaisia rauhallisia videoita, jos niinku
mun ainoa tavoite tässä videossa on auttaa sua mahdollisimman paljon. Tässä ei ole mitään editointeja, tässä ei ole mitään tällaista. Joten katso tän tyylisiä videoita ja tää nyt kuulostaa siltä, että joo, katso mun videoita. Mut mä en edes tarkoita tota. Jos et sä tykkää musta yhtään, niin älä katso mun videoita. Katso ihmisten videoita, lue ihmisten kirjoja, kenestä sä tykkäät ja kenen kaltaisin sä haluat olla. Ja jos sä oot kattonut tähän asti video, sä oikeesti todennäköisesti tykkäät musta ja tykkää tästä sanomasta ja ihmisistä, ketä katsoo tätä videoa, joten liittyy Discord-serveriin, tilaa tää kanava, se on tosi tärkeet, että me saadaan 10 000 tilaajaa ennen joulua. Ja katso tää video tässä, koska tässä mä kerron, miten sä pystyt lopettamaan ajan tuhlaamisen. Ja seuraa mua myös IG, sekin löytyy descriptionista. Kiitos, katso tää video.